Okei, moi YouTube. Ja tänään mä näytän pienen jutun, miten saa timantteja kroviin. Tai mihkä vaan. Mutta ensiksi teillä pitää olla tämä Google salasana tai Gmail. Jos muistatte sen salasana, niin sitten se onnistuu. Mutta se voi katsoa jostain, mutta mä en tiedä mistä. Eli mä nyt ostin tänään sen. Mä en keksinyt mitään muuta kuin mulla on netti tässä. Elikkä mä ostin nyt vaikka Kroviin se. Eli se maksaa 5 € taikka 25 €. Taikka jos sä ostat 2,15, niin maksaa 30 €. Niin. Noniin. Mennään nyt suoraan asiaan. Kun sä ostat sen, niin sitten... No, mä näytän. Elikkä sä menet Google Playhin. Eli Google kauppaan. Ja sitten... No, otetaan. Kato nyt. Huono netti. No niin, eli sit kun tää tulee tähän. Sit sä painat tosta. Noin. Sitten selaat vähän alemmas. Tossa. Lunasta-asetukset, ohjepalaute, vanhempien opas, tietoja Googlesta. No niin. Eli painat tosta lunasta. Ja sitten, kun sä ostat R:ltä semmosen Google Play-kortin. Ja sitten sä vaikka nyt kun tuut kotiin jo, niin sitten sä menet tähän juttuun. Ja sitten, kun siellä kortin takapuolella sä irrotat sen siitä pahvista jutusta. Sitten siellä takapuolella on semmonen raaputa. Niin raaputat se. Ja sitten siinä on kortti numero. Se lukee 6 NLK. Ja sitten ja väli. Ja sitten taas plöylää. Ja sitten plöylää. Ja plöylää. Noin. Ja sitten sä painat tosta ja siis 15 €. Eli kun sä ostat sen 15 € kortin, se niinku antaa sulle sen 15 € käytettävää sinne Googleen. Eli sä voisit ostaa pelejä, musiikkia, elokuvia, kirjoja, mitä kaikkea siellä on. Eli sitten kun sä tuut vaikka johonkin Kroviin, sit sä painat tosta timujen määrästä. Niin. Sitten sä painat tosta More Games. Ja sitten täällä on nämä. Sitten mä painan tosta aina. Nyt please fight. Wait. Noniin. Mulla on nyt 74 senttiä. Eli tossa lukee saldo ei riitä. Tää maksaa 8,59. Eli. Ja sit sä painat jatka. Maksutavalla. Mutta. Ja sitten. Tuossa on toi lunasta, mutta sit siihen tulee semmonen, että maksu onnistui ja sitten tulee diskonnetti. Ja sitten siis tuolla rupeaa välttymään semmonen punainen valo. Sit sä voit painaa valo tosta. Se menee niinku pois. Ei mistään tästä, takaa tästä. Mut siitä missä se menee takaisin. Ja painat exit forward. Sitten tulee sulle tähän näin, tulee ne, niitä vaan alkaa tulee ja sitten samalla sulle tulee tämä Rekygle. Eli sä voit niinku vaikka 15 vielä. Yhdestä saa, tossa näkyy aina se juttu, että paljon tästä saa kemejä. Niin, ei kannata Rekygleä, mutta sä voit mitään vaan tavaroita, mutta kannattaa aina katsoa. Esimerkiksi vaikka tästä. Mä droppaan sitä. Mutta niin tästä saa 0 kemiä. Ja sitten sit sä voit ostaa sieltä kaikkea hauskaa, mutta sä saat vaan 51 000 kemiä. Noniin. Se ois moro!